ulkona sattaa lunta, ulkona sattaa lunta, ulkona sattaa lunta. Äärimmäisen hyvää päivää kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle. Se on PT Vatanen täällä taas äänessä ja höpöttämässä omia turhia juttuja. Tuli tänään semmonen juttu mieleen, että sisätiloissa tulee oltua aivan liikaa nykyään. Sitä helposti jämähtää himaa ja varsinkin tietokoneille ja päivät toisensa jälkeen hurahtaa siinä, että keskittyy vaan työjuttuihin ja tuijottamaan sitä tietokoneen ruutua. Niin välillä on hyvä tulla tänne luonnon keskelle kuvaamaan vaikka tämmönen Q&A-video. Joten tovi sitten laitoin Facebookiin viestiä, että nyt vapaasti saa kysellä, jos mieltä askarruttaa asiat. Et niin paljon tulee aina kysymyksiä inboxiin, niin on aina helpompi kerätä kaikki listalle ja vastata sitten tälleen laajemmin. Kun niin paljon tulee samoja kysymyksiä, niin helpompi kerätä listalle tälleen näin ja heittää vastaukset ulos, niin ei tarvi ihan niin monelle erikseen vastailla niitä samoja juttuja. Kysymyksiä tuli paljon, pari A4:sta täyteen. Ehkä ei yhteen videon jaksa puristaa, niin tehdään muutama osa tästä näin. Niin. Mutta otetaan nyt ensimmäinen A4 tässä videossa. Mä pyrin vastaamaan mahdollisimman lyhyesti ja ytimekkäästi. Muuten, jos rupeaa oikein analyysiä antamaan, niin tässä menee koko päivä tässä selittäessä. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Lähdetään purkamaan. Ensimmäinen kysymys. Kuinka jaksottaisit bulkin ja dietin? Vai ihan oman mielen mukaan? Mun tapauksessa menee ihan oman mielen mukaan. Eli mulla on kirkas päämäärä, mihin mä tähtään. Se on 3 vuoden päästä kehorakennuskilpailuihin. Niin tietysti sit kun lähestytään kilpailuja, niin sitten tietysti pitää ruveta miettimään fiksummin noita. Mutta periaatteessa nyt nämä seuraavat pari vuotta niin keskitytään kasvamaan. Eli mun näkökulmasta niin mahdollisimman paljon bulkkia, mahdollisimman vähän dietti. Sillähän sitä lihasta tehdään. Sitten kysellään, suositteletko dietillä mieluummin kaloreita pidettävän about miinus 500-300 vai esim. Miinus 700-miinus 1000? Eli kalorit 500-300 kalorin väliin miinukset vai 7000-1000 kalorin väliin? Et kuinka paljon miinuksilla? Niin mä luulen, että mitä mä suosittelisin, niin olisi noiden välimaastosta, eli se olisi suurin piirtein sitä miinus 500-700 sille akselille. Mä oon pitänyt hyvänä tahtina, että jos katsoo vaasta sitä painon putoamistahtia, niin semmonen about 150-500 kiloa per viikko. Sopiva rauhallinen tahti, säästellään lihoja. Sitten seuraavaa, aloittelijalle hyvä treenimäärä viikossa. Se on niin yksilöistä kiinni, ei voi sanoa, että kaikille aloitteille sopii tää. Tai jos sanoo, että kerta viikko, niin ei se ainakaan väärin mene, että siitä on hyvä lähteä ja sitten oman fiiliksen mukaan nostaa sitä määrää, mutta on niin paljon eri lähtökohdista ihmisiä, että vaikka sohvaperuna vs. vaikka yleisurheilija, kuka ei ole koskaan käynyt salilla, niin on siinä selvä ero, että ei. Yleisurheilija voi treenata vaikka 5 kertaa viikkoon, kun se on tottunut siihen rasitukseen, että kroppaa rasitetaan, mutta taas sohvaperunalle 5 kertaa viikkoon voisi olla ensimmäinen ja viimeinen treeniviikko sen jälkeen, että hyvin yksilöllistä. Kuinka saada omaa tyttöystävää treenaamaan? Jaa. Varmaan toimii samanlainen kikka, mitä ne naiset käyttää meille miehille tähän juttuun. Painostamalla. En mä tiedä. Kai se sitten vois. Ei, mä jätän vastaamatta. Ei mitään haju. Mulla on ihan sama ongelma. Onko mahdollista polttaa rasvaa ja kasvattaa lihasmassaa samanaikaisesti? Ei oo. On tietysti yksilöitä, ketkä pystyy siihen. Joukossamme on geneettisiä lahjakkuuksia, jotka pystyy tekemään paljon asioita, mitä normaali ihminen ei pysty tekemään. Mutta jos pääsääntöisesti mietitään, niin lihas ei kasva samaan aikaan, kun poltetaan rasvaa. Paitsi ihan aloittelijoilla se voi toimia, koska treenaaminen on niin uutta niiden kropalle ja lihaksille, ne ottaa sen hyvin vastaan. Niin sanotaanko aloittelijoilla voi toimia, mutta vähänkin kokeneemmalla treenaajalla, niin ei pelitä, ei.
naturaalikeinoin. Tietysti lääkkeiden avulla niin onnistuu paljonkin asioita, mitä normaalisti ei saisi tapahtumaan. Sitten kysellään. Viime salikerrassa taitaa olla jo yksi tai ei vaan. Viime salikerrassa taitavi olla jo 2 tai 3 kuukautta. Mitä mun täytyy muistaa palatessani salille? Tuppaa olemaan into aina niin pinkeänä, että reväyttelee tai voimat loppuu ensimmäisen puolituntisen aikana. Kannattaa varmaan ottaa vähän rauhallisemmin sitten. Eikä siihen voi muuta sanoa. Iisisti, iisisti. Hitaasti lähtee ja sitten korottaa sitä treeniraskautta sitten, kun vasta rupeaa siltä tuntumaan. Ei koskaan kaasupohjassa. Onko pakollista hankkia PT vai pääsisikö sitä vauhtiin itsenäisesti, hitaasti ja viisaasti? Ei tarvitse hankkia personal traineria. Kaiken pystyy tekemään itse, mutta sanotaanko, jos sulla ei mitään tietotaitoa, niin mä suosittelen, että palkkaa joku ammattilainen auttamaan sua. Mutta jos sulla on täysin tietotaito kasassa, niin totta kai se onnistuu itsekin. Totta kai. Olkapäistä sen verran, että pitäisikö keskittyä treenissä yhteen pääliikkeeseen ja tehdä lisäksi apuliikkeitä joka lohkolle, vai kannattaisiko enemmän ottaa joka lohkolle omat pää- ja apuliikkeet? Jos sun olkapäät on balanssissa muun kropan kanssa, niin ei ole mitään syytä lähteä pilkkomaan niin pieniä osia, että tehdään niinku kaikille hirveästi eri liikkeitä. Ei ole syytä siihen. Mutta esim. Munkin tapauksessa, no on edelleenkin, niin takaolkapäät on jäljessä, mutta ne oli aikaisemmin paljon enemmän vielä jäljessä. Niin silloin mä tein sillä tavalla, että mä aloitin aina olkapäätreenit takaolkapäistä ja sit sivuolkapäät, sit etuolkapäät. Eli aika eristävästä treenissä. Sillä tavalla mä sain hiottua sitä olkapään muotoa paljon paremmaksi, mutta nykyään pääsääntöisesti niin menee ihan pari isoa pääliikettä ja muutamia apuliikkeitä, että jos ne on täysin sopusuhtaiset, niin ei ole tarvetta, mutta jos ne tarvii sitä erikoishuomioa, niin tommonen on ihan yksi vaihtoehto kokeilla sitä, saisiko sieltä apua. Sitten, miten pitäisi ruveta syömään ennen kesää ja milloin aloittaa tää dietti? Mistä voisi laskea noin paljon, kun kulutat energiaa päivästä? Miten pitäisi ruveta syömään? No jos haluat laihtua, niin kannattaa syödä vähemmän. Yksinkertaista. Ja milloin se pitäisi aloittaa se dietti, niin sitä mä en voi tietää. Mä en tiedä sun lähtökuntoa, eli on taas semmonen kysymys, mihin ei oikein voi vastata mitä. Tai voi tälle ympäripyöristä. Syö vähemmän ja aloita hyvissä ajoin. Ja mistä voi laskea, että kuinka paljon kuluttaa energiaa päivässä? Siihen on erinäköisiä laskukaavuja ja sitten netistä löytyy laskureita. Ne on ihan päteviä sinänsä, että sä voit laskea suurin piirtein sen, mutta sitten sä lähdet niinku käytännössä toteuttamaan sitä ja sitten sen perusteella rupeat hiomaan sitä niinku enemmän just sulle, koska ei mihinkään laskukaavuihin voi luottaa, koska ei ihmisen kroppa ole mikään niinku numeroita ja kertolaskuja, vaan käytännössä kokeilee niiden alustavan arvion perusteella ja sitten tekee muutoksia, jos on tarve. Jahas, lisäravinteista kysellään. Mitä lisäravinteita käytät? Onko kyseessä joku pyhä kolminaisuus ennen treenin aikana ja jälkeen käytettävä joku muu? Mä oon koko ajan viemässä omaa suuntaa siihen, että mahdollisimman vähän lisäravinteita. Mahdollisimman paljon oikeata ravintoa, mahdollisimman vähän lisäravinteita. Mutta siis todellakin käytän edelleenkin. Mulla menee nytten, niin mä käytän heraajamaltoa, kreatiinia, vitamiinilisiä, omega-3. Siinä on aika pitkälti nyt kaikki, mitä mä käytän. Ja miten mä käytän niitä, niin mä juon niin kuin palautusjuoman ennen ja jälkeen treenin. Eli ihan heraimalto. Ennen treeniä ja treenin jälkeen kreatiiniin sekaa aamulla vitamiinia, omegoja. Siinä on aika pitkälti se, mitä mä itse käytän. Puhdas ravinto. Sitä parempaa lisäravinnetta ei ole olemassakaan. Muistakaa se jonnet. Älkää lähtekö keulimaan niillä lisäravinnepurkeilla. Rahat menee hukkaan, ette hyödy mitään. Järki päässä. Ja. Dietti vaihtuu massan kasvatukseen. Mitä tulee tehdä eri tavalla ravinnon kanssa? Dietillä poltetaan rasvaa ja massakaudella, no ei sitä nytten tahallaan kerätä, mutta se nyt vähän liittyy siihen, että sitä rasvaa kerääntyy. Tietysti kun yritetään kasvattaa lihasmassa ja syödään yli oman kulutuksen, niin mitä tulee tehdä ravinnon kanssa? Syödä enemmän.
ettei siinä mitään muuta. Tietysti pitää myös katsoa, että mistä se ruoka sisältyy tai se päivittäinen energiansaanti, että mistä se sisältyy, että onko riittävästi sitten lihaksille rakennusainetta. Syö enemmän kuin dietillä. Patti kasvaa. Yksinkertaisia asioita. Tietysti treeni pitää olla sitten myös kovaa ja tavoitteellista, jos haluaa sitä myös lihastakin sinne, että se ei satujumpalla, se ei kasva. Jaha. Kuinka monta liikettä teet keskimäärin lihasta kohden? Kuinka pitkiä sarjoja yleensä? Meillä on vuoroviikon vaihtuu vähän niin kuin treenityyli, niin ei ole mitään semmoista, että mä voisin sanoa aina tämän verran. Mutta jos nyt niin kuin keskiarvo lasketaan kaikista kolmesta eri viikosta, mitä me reenataan vuoron perään, niin mistä se olikaan? Niin liikkeitä tulee varmaan 3-4 per lihasryhmä, sarjoja 3-4 ja toistot varmaan siinä kympissä. Mutta sitten nehän toistotkin, niin ne seilaa niin paljon, että voimaviikolla on 5 ja volyymiviikolla voi olla 30, että se seilaa, mutta ei pysty sanomaan mitään semmoista just näin. Mutta suurin piirtein, jos keskiarvot laskee, niin tommosia lukemia. Otetaan muutama kysymys vielä. Mitä mieltä olet toistojen jättämisestä varastoon podaustreenissä? Ei pidä jättää. Kun treenataan, ja silloin treenataan aina kovaa. Sitten jos halutaan levätä, niin sitten levätä. Eli ei mitään välimaastoa, treenataan silleen, ei ihan niin kovaa, mutta kuitenkin vähän kovaa. Täysi, sitten levätä, jos kroppa sitä vaatii. Näin mä näen asia. Entä kannattaako naturaalin välttää feilure-sarjoja? Vai voiko jokaisen sarjan vetää feilureen, kunhan pitää volyymin järkevänä? Ei kun feilureen vaan kaikki. Näin mä sen asian näen. Et siinähän toi tuli jo äskeisessä vastauksessa, että treenataan, niin tehdään aina loppuun. Ja sit jos tarvii lepoa, niin sitten levätään. Ei mitään välimaastoja. Hyvä. Siinä oli ensimmäinen A4. Pistetään seuraavat kysymykset sitten seuraavaan pätkään. Ei näitä Erkkikään jaksa kattois nää tän pidempään kestää. Puolet on muutenkin lähtenyt jo videon aikana pois, niin jäätte te kaksi vielä sinne katsomaan tää video, kun tähän stopataan. Kiitoksia kysymyksistä. Näihin on ihan mukava vastailla ja mä mieluusti vastaankin. En mä pihtaile mun näkökantoja tai tietämystä, vaan ihan jaettavaksi se on tehty. Mut hei, ensi kertaa, moro!